niin, me tultiin just sisään tänne Grand Lisboa kasinolle, hotellille. Ja tämähän on siis tunnettu siitä, että tämä näyttää ulkoapäin ihan tosi erikoiselta, tosi hienolta. Ja tota, ei näissä sisätiloissakaan ole moittimista. Tuossa muuten äsken toi yksi herra vähän tuijotti mua, että mitä mä teen ja mitä mä kuvaan. Ei nämä 360 kamerat ole vieläkään ihan tuttuu kamaa heille, mutta tota, käydäänkö me vähän pelaamassa? Tässä on nyt valokuvaus menossa. Mä en tiedä, mä pääsen kiertämään tätä tilannetta. Jotenkin näin. Pitää varoa tulemasta. Kukaan on teidän edessä, kun ottaa valoa, kun ei vaan tiedä sitä. Niin, siinä on Buddha. Joo. Tää on vasta tää turrekerros, että mitä kaikkea tää kätkee sisälleen, niin me ei varmaan kaikkea sinne päästä. Mutta käydäänkö me lukee opasteita tähän? Ei. Yes.